Ensinnäkin oikein suuret onnittelut kulta- ja platinalevystä. Uskoitko silloin levyn julkaisun aikaa, että näin tulee käymään? No jaa, nyt niin kuin rehellisesti sanottuna en. ei, tiedätkö, kun debyyttialbumista on kyse ja ihan uudenlaista musiikista ja ihan tietyllä tavalla hyvin erilaista kompaktista, niin totta kai toiveethan on aina, toiveita pitää olla ja unelmiakin pitää olla, mutta kyllä me on todella onnellinen, että tämmöinen asia on päässyt tapahtumaan. Sulla on nyt takana keikkoja Euroopassa ja nyt sitten tänään kuullaan ensimmäinen keikka Suomessa ja kesän ainoa keikka käsittääkseni. Onko se nyt niin, että sun markkinat sit on vaan ulkomailla? That's all folks. No, artistihan soittaa siellä, missä kysyntää on. Että kyllähän minä mielelläni täällä Suomessa esiintyisin enemmänkin. Ihan totta. Mutta kyse on semmoisista, miten nyt sanoisin, semmoisista asioista, mitä ei välttämättä aina käy niin kuin artisti toivoo. Mitäs yleensä Marcelo aina huseraa niin kuin 30 senttiä sun niin kuin vierestä jossain? Mä en ole nähnyt sitä vielä ollenkaan täällä. Missä se on? Se varmaan tekee töitä tuolla takahuoneessa. Ilmeisesti teidän edelleen niin kuin, tämä rakkaustyösuhde toimii ja hän on oleellinen osa myöskin tätä työmaailmaa. No ilman muuta totta kai, että eihän siihen, se on aivan loistavissa käsissä, kyllä. Mitäs joko sä oot nyt sitten jotenkin raskaana ja kaikkea? Kerro skuuppi. No ei oo, jos se maha pömpöttää ihan muista syistä, mutta ei siitä syystä. Heti nyt tästä, kun Tavastien keikka on ohi, niin sukellaan tuonne Kuusankosken kotiin ja pistän oven lukkoon ja rupean tekemään biisiä. Että sehän on ihan selvää, että nyt se alkaa semmoinen konkreettinen uuden levyn työstäminen. Ja meillä on sävellysleirikin tuolla Karibialla kaukana auringon valtaamilla saarilla. Ja sävelletään biisejä sekä sitten me lähden Amerikan promokiertueen jälkeen Etelä-Amerikan kiertueelle. Etelä-Amerikan kiertue kestää semmoisen kuukauden verran tuosta elokuusta syyskuun alkuun ja sen jälkeen taas levätään vähän aikaa, mennään tuonne Euroopan kiertue vielä toistaiseksi ja toivottavasti sitten vielä Amerikan rundi loppuvuoteen. Että aika semmoista tekemisen puute ei tule olemaan niin kuin tänä vuonna vielä. Tilanne on hyvin erilainen mitä aikaisemmissa vaiheissa, niin kyllä me on todella onnellinen tästä tilanteesta, että näin on. Että kun vaan jaksaisi ja niin pysyisi terveenä, että se on niin kuin se kaiken A ja O tällä hetkellä. Ja että rakkaus musiikkiin, että minä nautin tänä päivänä laulamisesta huomattavasti enemmän mitä aikaisemmin koskaan. Että kyllä siihen on tullut löytänyt sellaisen vapauden ja hyvän olon tunteen.